Hyvää iltaa kaikille frisbeegolfin ystäville. Tänään tuli tuolta Innovan tehtaalta mulle pikku tiimipaketti, niin ajattelin, että näytän vähän millaista kiekkoa sieltä sitten tuli tänne päin tällä kertaa. Täällä on nyt vähän kaiken näköistä, niin käydään vähän sekalaisessa järjestyksessä läpi. Mutta mä hiukan sitten kerron, täällä on myöskin jotain, mitä ei Suomessa mun tietääkseni ole myynnissäkään vielä edes missään. Pari sellaistakin juttua löytyy. Ihan ensimmäiseksi täällä näkyy olevan pari kappaletta Aviar X3 Starmuovilla. Jeremy Collingin Signature molemmat. Ja niin kuin pitää, niin pöytäflättejä, jopa vähän konkeivejä. Erittäin toimivia. Sitten täällä löytyy vanhoja tuttuja. Halo Rocky 3, pari kappaletta täyspainoisia flätillä profiililla. Todella toimiva ja suhteellisen vakaa Rocky 3. Kuluu kylläkin jotenkin nopeammin kuin Champion-muoviset niin, että sitten lento on niinku vähän suorempaakin, mutta aika pirun luotettava se on niinku kuluneenakin. Sitten semmonen, mitä pitäisi olla Suomessakin myynnissä, mutta harvemmin näen esimerkiksi kenelläkään päkissä tätä. Tää on yksi syy, miksi mä tilasin itsellekin sitä heittoon. Champion Viking. Eli tää on vanha moldi. Ja Dave Danipace aina kehuu tätä erinäisissä Instagramin videoissaan. Ja sanoo, että yksi aliarvostetuimpia moldeja Innova-linjastossa. 9 nopeuksinen taitaa olla, 8 tai 9. Ja tää on niinku ihan erinomaisen tuntunen kiekko. Vähän saman tyylinen mitä Thunderbird on kädessä. Niin nää menee nyt testiin. Katsotaan tehdäänkö näistä peräti edellinen joku video sitten, koska tää kiinnostaa kyllä. On ihan älyttömän hyvän tuntunen kiekko kourassa. Ja tää pitäisi olla lennoltaan semmoinen niinku suhteellisen vakaa myöskin. Päästään niitä testailemaan, niin pari kappaletta sellaisia. Sitten talvi alkaa tulla jossain kohtaa kautta syksyn viileät kelit, niin pitää olla G-starisia destroyereita, eli vähän pehmeämpää muoviseosta. Nämä on myöskin, jos ei ihan käsi riitä sinne niin kuin rajumpiin destroyereihin ja muihin, nämä on yleisesti ottaen vähän suorempia, jopa alivakaita. Ne menee ihan hirmuisen kauas. Niin erinomainen kiekko, kannattaa tutustua. Ja tää on myöskin niin kuin semmonen kiekko, millä aloittelevatkin pelaajat, sit kun ne on hiukan jo edistynyt, niin voi opetella heittämään vähän erilaisia linjoja ja silti mennä todella etäälle. Niin iso suositus G-Star Destroyerille. Sitten täällä on vähän putteria. Tää on tosta ensin pari Vängenväristä R Pro Rynoa. Ihan flättejä molemmat. Vähän mutkalle näköjään kuin laatikon pohjalla. Mutta tällaisia rynojen pitää olla. R Pro on vähän tommonen nahkeen nihkeä muovi. Just syksyn peleissä varsinkin niin erinomainen tuote. Muutenkin, jos tykkää matalista heittoputtereista, niin kannattaa ottaa rynotestiin. Ei ole mikään kauhean liidokas ja on jopa aika vakaa alussa varsinkin. Mutta toimii myös esimerkiksi kämmen puolelle hyvin ton flatin profiilin ansiosta. Sitten tilasin testiin pari uutta Halo Nexus Xeroa. Eli tän näköisiä vempeleitä. Eli tää on vähän niin kuin tommonen Aviarin moldin tyyppinen, mutta tässä on piidi. Mutta se on hyvin pieni se piidi. Eli se on tommonen aika maltillisen kokoinen eikä tunnu hirveästi tuossa, mutta on just tommonen sormenpaikka tuossa aika toimivasti. Niin Halo Nexus muovi ei ole siis tarkoitus sen enempää vaihtaa putteria. Mä puttailen tällä hetkellä ton Halo Nexus Aviarin kanssa. Mutta tää on erinomaisia, onhan ne ihan älyttömän hieno, jos se on. Niin oli pakko tämmönen tilata testiin. Parikin kappaletta. Shoutit Loomi Jonille, ketä voitti muun muassa Mastereiden SM tänä vuonna, mun tiimikaveri, niin hän puttaa näille ja häneltä tuli vähän niin kuin suositus näiden suuntaan, niin otettiin testiin pari sellaista. Sitten täällä on vähän vanhemman erän
Glow T-Bird 3 Champion muovissa. Eli tän näköistä. Ja tää on itse asiassa niinku tuntuu vähän samalta erältä, mitä oli jossain vaiheessa Anthony Barellan T-Bird 3. Ja tää on niinku Color Glow muovi. Niin aika toimivan tuntuisit. Ihan perus tiippareita tonne bagiin lisäksi. Sitten ihan ehdottomasti mun yksi suosikkikiekko, ja ellei jopa suosikkikiekko, varsinkin hitaammista, niin Mako 3, mutta tää on Star Splatter muovilla. Eli tää on hiukan pehmeämpi vielä mitä normi Starimuovi on. Ja niin kuin näkyy, niin oma mieleen törkeä hienon näköinen myöskin. Ja nää on täyspainoisia. Nää on aika flatilla profiililla. Näissä on ihan törkynen liito. Nää kulkee niinku kyllä hienosti. Ja kulmamuokkaamiseen ja niinku metsässä pelaamiseen niin ehdoton tuote. Tää pitäisi olla ihan jokaisella niinku bagissa tämmönen vastaavanlainen kiekko, mutta jos pitää niinku sanoa, niin Mako 3 on aika vaikea päihittää monessakin mielessä niinku mitareista. Sitten täällä on totta kai pari kappaletta toroja, eli ihan staaritoroja. Nämä on ihan pöytäflättejä myöskin. Muutama näitä tuo hyllyssä vielä olikin, mutta näitä kyllä niinku mielellään laittaa bagiin useammankin. Tää on hiukan liidokkaampi mitä Championit on. No vähän riippuen profiilista tietysti, mutta sitten nämä on niinku myöskin jollain tavalla sillä suorempia, varsinkin kun ne kuluu. Niin erinomainen tuote. Mulla on se Championikin bagissä, mutta tää on niinku tekee vähän eri asioita. Ja sitten tää Stari on jostain syystä päkkärille paremman tuntunen. Eli gripistä vähän riippuen, niin semmosia pari kappaletta. No sitten on vähän isoja leluja. Täältä löytyy näköjään vielä yksi G-Starinen Destroyeri. Vähän eri värityksellä vaan. Erinomainen tuote edelleen. Sitten on varmaan vähän niinku, ei nyt ihan hirveästi tule heitettyä, mutta sitten kun tarvitaan se oikeasti vakaa ja niinku nopea driveri, niin sitten löytyy pari kappaletta Halo Bosseja. Tiimistämpillä luonnollisesti. Mustakeltaisia, ihan törkeä hienon näköisiä. On kupua, on raju profiili. Nämä on sellaisia, että jos ei niinku ole sitten sitä kättä sillä oikeasti paljon. Nämä on vähän jopa sellaisia, mille ei niinku, periaatteessa tee mitään, ellei tuule tosi paljon. Tai sitten tarvii niinku oikeasti mennä feidin suuntaan niinku todella reippaasti tämmöisellä amatöörihanskalla. Mut suosittelen kyllä lämpimästi kokeilla, koska jokainen tarvii bagissään myöskin sen kiekon, mitä sitten vastatuulitilanteessa ja muissa heitetään, niin Halo Bossi kannattaa ilman muuta testata. Älyttömän hyvä kiekko. Sitten tilasin myöskin muutaman Halo Roadrunnerin. Näitä esimerkiksi Jeff Panis aina kehuu hirveästi live-videoissaan. Ei syyttä eikä suotta. Nämä on boksista hiukan vakaanpuoleisia niin kuin Roadrunnereiksi, mutta kuluessaan näissä on ihan älytön liito. Nämä menee todella kauas, vaikka on väylädriveri, mutta kun tää on tommonen tietysti, tai no, niin, väylädriveri kautta distance driveri, tää on vähän niinku hybridi sit jo tämäkin. Mutta otin ihan niinku mielenkiinnolla testiin älyttömän hyvän tuntunen moldi, niin kuin Roadrunneri on ollut tietysti jo kauan, mutta halomuovissa niin jotenkin erityisen mukavan tuntunen. Roadrunneri haloja pari kappaletta. No, sitten tietysti pitää olla, mulla on nyt halodessuja tuolla aika pinot. Ja mulla on niitä väkissä, mutta sitten yksi mistä mä tykkään ihan hirveästi on Bottom Stampi dessut, mitä nyt on viime aikoina valmistettu. Se on tiimilogot tuossa päällä. Nämä on suhteellisen flatilla profiililla. Niissä on pieni kupu tuo päällä, mutta nämä toimii niin kuin ihan kummalta puolelta vaan. Suhteellisen vakaita, mutta antaa niin kuin myöskin hyvää kulutusta sitten näille, niin menevät kyllä sitten myöskin niin kuin todella kauas. Älyttömän hyvää, ihan normistaalimuovia, niin näitä nyt löytyy monelta jälleen myötä Suomestakin tällä hetkellä, mutta
kannattaa käydä hakemassa tämmöisiä. Ja nimenomaan nämä bottomit nyt jostain syystä on profiililtaan tosi hyviä. Et totta kai sieltä löytyy varmasti ihan kaikilla stampeilla olevaa dessua, mitkä on hyviä, mutta nämä on jostain syystä nyt ollut sellaisia, mitkä nimenomaan toimii myöskin niin kuin niille, ketkä heittää ihan älyttömän kauas, käyttävät näitä vähän niin kuin alivakaina dessuina. Ja sitten meille, ketkä ei heitä ihan niin kauas, niin nämä toimii semmoisena neutraalina kautta suorana dessuna, ja missä on niin kuin varma feidi. Pari dessua sieltä. No sitten päästään vähän näihin erikoisuuksiin. Tuote, mitä ei saa Suomesta vielä mistään, niin täältä löytyy nyt Innovan toinen näistä ihan tuoreista uutuuksista, eli Rollo. Rollo on tällainen, tää on Midari Driverin hybridi. Tästä on niin vaikea sanoa, niin tuntuu Midarilta. Tää on todella erikoisen näköinen toi siiven muoto. Todella hyvän tuntunen kiekko itsessään. Tää on misprinttinä, tiimilogo päälle. 2 kappaletta näitä vielä. Ja tässä on niinku pieni piidi. Tää tosiaan myöskin. Mutta se on todella tommonen matala. Ja no, toi siipi on just semmonen, että kippaa varmasti. Mutta sitten myöskin niin, että kun täällä on tarkoitus käytännössä heittää niitä rollereita, niin on sitten semmonen myöskin toi siipi, että nämä voi mennä aika kauas. Ja tämän kanssa pitäisi olla niinku rollerit aika helppo peli. Niin testaillaan. Katsotaan, tehdäänkö tästä jopa erikseen joku video näistä, koska tää on aika vängän tuntunen tapaus. Pari kappaletta rolloja. Ja eikä ne vängät kiekot siihen loppunut. Toinen uutuus, mikä tuli, niin sieltä tuli nyt sitten 1 kappaletta alieneita. Ja tää on kyllä niin kuin pelon sekaisin tuntein odotin tätä, koska tätä on hypätetty ja kerrottu, ja sitten on näitä kaikennäköistä alieniläppää Innovan Instagramissa. Mutta tää on ihan älyttömän hyvä tuntunen kiekko. Siinä käytännössä niinku ihan pyöreä tommonen, no tossa siivestä nyt on vaikea sanoa mitään, mutta tää Thumbtrack on todella hyvä. Tää on jotenkin todella erikoinen, kun tää on niinku Midarin ja tommosen putterin niinku hybridi jotenkin. Eli tää on vähän niinku pigin ja semmoisten välimaastoon tippuu. Mut tosiaan, että siinä on niinku pop-toppi, mut sit se on kuitenkin liidoton. Muistaakseni arvot taisi olla niinku suuntaan antavat lentoarvot on 4, 2, 0 ja 1. Taisi olla niinku numerot. Todella vänkä, mut siis tää tuntuu myöskin nyt jo kämmenelle todella hyvältä, semmosia pienempiä kämmen neppeihin. Tää on toi Thumbtrack, kun tuossa on, niin en yhtään ihmettelisi, jos tää tulee bagiin ja on siellä jäädäkseen. Tää on sen tuntunen kiekko, totta kai lennosta nyt paljon kiinni, mutta lähestymiskiekkona niin erikoinen, mutta todella hyvän tuntunen. Heti kun näitä tulee vaan Suomeen johonkin myyntiin, niin kannattaa käydä testaamassa, hypistelemässä paikallisella jollain myyjällä ja napata sieltä alienitestiin. Erittäin mielenkiintoinen uutuus toi kiekko. Sitten täällä on tietysti vähän Halo Aviaaria. Vängon värisiä vielä. Ihan perus Star Halo Aviaareja. Suhteellisen vakaa uutena. Kuluu suoraksi. Menee etäälle. Älyttömän hyvä kiekko, niin kuin Aviaari nyt aina käytännössä on. Sitten on vähän pidemmän matkan väylistä hybridihommaa. Pari Halo Thunderbirdia. Thunderbird on sellainen, käytännössä se ei niinku ihan hirveän monessa paikassa mullakaan loppupeleissä sitten tuu peliin, muuta kuin sitten kun ollaan avoimella. Eli tää on sellaisia, että kontrolloituihin haisereihin niin vähän lyhkäisemmällä etäisyydellä, ettei halua distance driverilla mennä. Jonkunnäköisiin flexi-päkkäriheittoihin tulee käytettyä. Nämä on aika vakaita nämä halotunkit ylipäätään, mutta niin katsotaan, näistä nyt jompikumpi menee varmasti bagiin ja se on aina vähän sellainen hassu, että kun sitä T-Birdia käyttää aika paljon ja sitten kun mennään jo sinne vähän pidemmälle, niin sitten haluaa ottaa sen Wraithin tai alivakaan dessun tai
näin. Mä yritän ehkä hiukan nyt sitä slottia enemmän saada kontrolloihin Thunderbirdin kanssa, niin testataan, miten nämä toimii. Sitten täällä on näköjään yksi talvi kautta syksykiekko vielä, niin kuin G-Star, tuossa on muutenkin jo kehusin, niin G-Starinen Mako 3. Ei ole ollut päkissä koskaan ennen. G-Starin muovi, niin kuin sanottu, niin vaan pehmeämpi seos siitä Starista. Ja todella hyvä vähän viileämpiin keleihin. Ja yleisesti ottaen nämä pitäisi tulla niin myöskin alivakaampia kuin normaalit, niin katsotaan. Todennäköisesti tää tulee olemaan syksyyn kautta talven käytetyimpiä kiekkoja. No sitten on vielä pari jäljellä ja nämä on aika herkkuja. Näissä nyt ei ole Sextonin leimaa, mutta tilasin Color Glow Firebirdeja tiimileimalla. Näitä tuli 2 kappalein. Ja nämä on siis tää muovi, mulla on paljon Sextoneita tuo hyllyssä. Vähän kaikilta muilta vuosilta, itse asiassa paitsi 15 vuodelta, yllättäen kun se maksaa enemmän kuin Terminaattori 2. Mutta tää on jotain hiukan vanhempaa erää. Vuoden 2, ehkä jopa 3 vuotta vanhempaa erää, mitä sieltä tuli. Eli näitä kun stämpäämättömänä siellä tehdään hyllyssä, voi silloin tällöin aina jossain olla. Ja pyysin näitä nimenomaan blankkona. Ehkä näitä ei sit juniorit edes varasta niin äkkiä, kun ei ole Sextonin leimaa ja tämmöisen tunnistaa sitten aika nopeasti tuolla jälkimarkkinoiltakin, niin merkkaan kyllä kiekkoni hyvin. Mutta tarkoitus ei ole näitä hävittää, vaan heittää. Firebirdit, kaikki luonnollisesti tietää, että Flatti Color Glow Firebird, niin can't go wrong. Tää on aina tosi toimiva suora ja päkkärille ja forelle kumpaankin aika pirun toimiva setti. Pari kappaletta niitä. Tehtaan laukussa oli myöskin tietysti mukana. Sieltä tuli päkiä ja paitoja ja lippiksiä ja sen semmoista. Sanotaanko näin, että iso kiitos sponsorille. Innova on näissä tiimipaketeissaan kyllä sellainen, että sieltä tulee joka kerta ihan älyttömän hyvä paketti. Ja eipä mennyt vikaan tälläkään kertaa. Kyllä mulla tuossa opiskelemista noiden kanssa riittää hetkeksi aikaa. Ei voi kun sanoa, että iso kiitos. Saa olla tiimissä ja tehdä hommia Innovan asioiden eteen Suomessa. Ja sitten vielä pelivälineet on tällaisia, niin mikäs siinä on pelaillessa. Ei mitään, sellainen tiimipaketti tällä kertaa. Morjes!